Moikka, mun nimi on Santeri. Tervetuloa uuteen videoon. Kiva, että katsot. Mä teen videoita yrittäjyydestä, videotuotannosta, kavereista, elämästä, kaikesta, mutta tänään mä vien teidät katsojat Meemitalo 2.0. Mä pääsen nyt Veetun kanssa kuvailemaan sinne ja katsomaan vähän, että miltä paikat näyttää. Mut nyt, let's go! Me ollaan saavuttu uuteen Meemitaloon. Täällä näyttää ihan sairaan siisti. Mitkä fiilikset? Tää on hullu haivissa. Nyt pääsee vihdoin tekemään videoita ja somea ja kaikkea. Tää on niin höllivä, kun tää on valmis. Mäkään en malta oottaa, että me päästään, tai tekin pääsitte näkemään kokonaan, mitä kaikkea täältä löytyy. Mut Veetu, sitä ennen mä oon jo pitkään halunnut kysyä sulta muutamia kysymyksiä liittyen tubettamiseen ja somettamiseen. Okay. Niin pidetään tähän väliin ihan pieni haastattelu. Me ollaan täällä Meemitalossa, jonka te katsojatkin pääsette kohta näkemään, että mitä kaikkea täällä on. Mut kauan teillä meni rakentaa tätä? No tosi kauan. Puoli vuotta säädettiin. Tässä oli tosi paljon säätöä. Tässä on niin paljon ollut rakennettavaa, niin paljon liikkuvia osia. Monet jutut viivästynyt, mitä me ollaan tarvittu tänne. Ja täällä on ollut näitä obstakkeleita rakennettavana. Skeittirampi, vaahtomuovi monttuu. Kaikki on remontoitu niin kuin lattiasta kattoon. Katto on remontoitu, niin kyllä tässä on mennyt paljon työtä ja vaivaa. Tehän olette hommannut periaatteessa kaikki matskut jostakin tänne, josta te olette tehnyt nämä kaikki. Et ei nääkään ole niinku vaan ilmestynyt, vaikka tämä ramppi tässä niinku teleportannut, vaan nämä matskut on hommattu. Matskuista on tehty nämä kaikki ruuvit, kaikki hommattu. Joo, ja me ollaan tehty kaikki ihan niinku itse. Et on meillä ollut auttajia ja esim. Sähköjä ei nyt olla tietenkään itse tehty, kun ei ole mitään sähkömiehiä. Mutta nekin silleen, että täällä on ollut yksi sähkömies, jota kaikki me muut autetaan tekemään ja tälleen, että oikeasti tehty tämä niinku ihan itse, mistä mä oon tavallaan tosi ylpeäkin sitten kanssa, että tämä on niinku ihan meidän näköinen, meidän itse tekemä. Se on hyvä, kun meillä on Veetun kanssa muutama prokkis tulilla, niin mä en meinaa saa tähän äijää yhteyttä, kun sä oot koko ajan remppaamassa täällä. Mä soitin FaceTimelle Veetulle vähän aikaa sitten, niin näkyy vaan meisseli ja joku ruuvaussetti käynnissä ja yritit samalla puhua mulle ja Niko huutaa taustalla, että tuu tekee töitä ja äijä yrittää niinku kahta asiaa tehdä samaan aikaan. Mitä kaikki uusia juttuja on tulossa tämän uuden Meemitalon mukana? Jotain varmaan. No, mitäs mä voisin täältä paljastaa? Uusia jäseniä on mahdollisesti tänne Meemitaloon tulossa. Kuinka monta jäseniä? Voitko paljastaa? Mäkään en nimittäin tiedä. Ei kyllä voi vielä paljastaa. Mut siistiä, että kasvaa jengi, kun teitä on jo monta, niin saatte niinku kasvatettua haippia vielä enemmän. Mites kun mä oon käynyt siellä aikaisemmassa Meemitalossa ja nyt täällä uudessa, niin no mä näen sen, että täällä ei ole sänkyjä. Asuutteko täällä? Joo, me ei asuta täällä, joka on tietenkin varmasti pettymys joillekin katsojille, mutta me todettiin, että semmoinen vuoden kommunielämä ja siinä se vapaa-aika ja työ sekoittuu niin pahasti, kun muutenkin sometuksessa se vapaa-aika ja työn raja on vaikea määrittää ja se käy aika raskaaksi pitkällä aikavälillä, jos silleen tekee, niin sen takia todettiin, että on kivempi, että tehdään tästä tämmöinen vaan kuvausmesta ja porukkakin, jos me halutaan jengiä enemmän niin kuin meillä on tulossa, niin sitten on kivempi, että kaikilla on niin kuin omat kodit, semmoinen oma paikka, mihin mennä rauhoittumaan ja sitten tänne voi aina tulla pärisee ja tekee töitä. Kun moni just ajattelee, että somettamiseen ja YouTubettamiseen ei ehkä mene hirveästi aikaa, mutta kyllä siihen menee, niin paljon sulla menee keskimäärin aikaa yhteen videoon. Kyllä se yleensä se vähintään 10 tuntia menee, että se on aika semmoinen minimi, vaikka mä koettaisin kuvaa jonkun lyhyemmän videon, mutta kyllä se on aina se, että suunnitteluun riippuen videosta ja kuinka vaikea se video on, niin voi mennä tunnista kymmeniin tunteihin oikeesti. Esimerkiksi videot, mitä mä oon kuvannut sun kanssa, niin on ollut suunnittelu. Joo, roadtrip video, jos et ole käynyt vielä katsoa, niin tsekkaa. Videon toteutus, se on aina yleensä se kaikista nopein, se itse kuvaus. Silloin mä en yleensä halua kuvata turhaa. Se on semmoinen nopea, riippuen tunti kaksi, välillä kolme, mutta välillä se saattaa olla, jos on joku 24H-kuvaus, niin
sitten se on koko päivän setti ja vielä seuraavankin päivää. Ja no sitten tulee se jälkikäsittely, joka voi viiä 10 tunnista lähemmäs 100 tuntia. Välillä tuntipalkkaa kun laskee, niin se on aika huono. Vaikka aina puhutaan, että somette tienaa hullusti, mutta kyllä se yleensä töitäkin vaatii aika paljon sinne taustalle. Kuinka kauan sä oot tehnyt videoita niin kuin alusta lähtien, ennen kuin sä tienasit periaatteessa penniäkään? Okei, mä sain tuotteita, kun mä olin tehnyt 1,5 vuotta. Ensimmäisen kerran tuli oikeasti niin kuin tilille rahaa, kun mä olin tehnyt melkein 2 vuotta niin kuin TikTokia tai niin kuin yleisesti somea. YouTubeen mä ehdin tehdä sitäkin varmaan 1,5 vuotta. Ja sieltä YouTubesta ne ekat rahat tuli muutenkin, että sieltä vaan näyttökertomassia. Ja sitten tavallaan kun se YouTube ja kaikki muut somet lähti kasvamaan, niin sitten alkoi saamaan niitä yhteistyötäkin sitä kautta. Miettikää sitä, että 2 vuotta ekaa työtä niin, että sä alat saamaan jotain, mutta et silloinkaan tarpeeksi, että sun pitää tehdä niin kuin saada sitä rahaa jostain muualta, että sä pystyt elämään ja katto pään päälle ja vuokraa ja kaikki. Ja sitten se vielä, että ei 2 vuotta ole edes pitkä aika. Joku saattaa tehdä vaikka 5 vuotta, 6 vuotta videoita, että tavallaan että ne vaikka lähtee ja ne ei välttämättä lähde silloinkaan, niin, mitä sä teet. Shoutout Mr. Beast ja Ronnie Buck, jotka teki esim. Omasta huoneestaan vaan tosi pitkää videoita ilman, että tiedä mitään niin kuin useamman vuoden. Et ei se tubettaminen se välttämättä se kaikista helpoin tie on. En mä tiedä, onko sulle sanottu paljon, että menen oikeisiin töihin. On, totta kai. Mutta sä oot ollut oikeissa töissä ja me ollaan oltu samassa paikassa oikeissa töissä. Miten sä eroo oikea työpaikka tämmöstä yrittäjyydestä ja tästä, mitä sä teet? Mä koen, että vaikka mä hoidin niinku kunnon päivä tuntipalkkatöissä niinku mun hommat niinku hyvin, niin silti mä oon tehnyt niinku yrittäjänä 1,000,000 kertaa enemmän työtä. Ja sitten se, vaikka on vapautta yrittäjänä, että mä saan nukkua välillä pitkään, jos mä haluan, niin mulla on myös kaikki vastuu. Kaikki pitää tehdä itse tai pyytää apua tai delegoida. Mikään juttu ei tapahdu silleen, niin kuin, ellei mä itse tee sitä. Jep. Se yrittäjyys seuraa sua niin kuin siihen asti, että sä oot vielä sängyssä menossa nukkumaan, niin sä mietit tai saatat hoitaa sun juttuja. Mäkin saatan ennen nukkaan mennä vahingossa sähköpostiin ja ei siellä asiakkailta sähköposteja tullut, niin siellä sitten sit aletaan aina vastaamaan niihin. Aika buddha saat olla, jos oot yrittäjä, teet paljon töitä ja sit kun lopetat, niin et mieti mitään. Niin. Et se kyllä niinku seuraa se työ. Jep, ja just silloin kun ottaa tavallaan, kun mäkin teen paljon juttuja, häslää ja paljon tälleen, niin sit kun ottaa sitä aikaa mukaan, että ei tee töitä, niin silloin yleensä ne parhaat ideat tulee yhtäkkiä, just kun olet menossa nukkuun tai pitäisi ottaa iisisti. Mulla on käynyt sama. Aina yleensä. Mulla on käynyt silleen joskus, että mä oon ollut, että tyyliin päivän lopussa mä oon vaan, että mä oon 2 tuntia, että mä en tee. Että niinku ennen nukkumaan menoa, että mä oon niinku ihan silleen, että mä en mieti mitään. Niin sit mulle tulee joku visio maailman parhaimmasta mainosvideosta ja käsikirjoituksesta ja mä rupean kirjoittaa ylös ja mä oon silleen, no niin, taas tää meni tähän. Sä oot kertonut mulle, että sulla oli vähän niinku burnouttia, kun te muutitte sit ensimmäisestä meemitalosta pois, niin kerro vähän siitä. Miten se meni siihen? No varmaan silleen, että meillä oli kuukausi aikaa lähteä sieltä uudesta tai niinku vanhasta meemitalosta pois, hommata 8 ihmiselle uudet kämpät kanssa, kun me tehtiin kaikki yhdessä. Ja sitten taas oli tietenkin silleen, että kaikki ei yhtä aktiivisesti osallistunut siihen. Ja sitten oli kaikki muut omat työt siinä. Mä muistan silleen, että me aamusta iltaan vaan siivottiin. Silloin oli just päivästä tunnit loppu kesken, että ei saanut nukuttua hyviä yöunia. Ja sitten kun oli sitä kommunielämää ollut jo vuosi, niin sekin alkoi siinä vaiheessa jo painaa pahasti päälle. Mä en tiedä, tuliko mulla burnoutti töihin vai burnoutti ihmisiin silleen, että ei ollut saanut olla yksin pitkään aikaa. Mulla ei ollut niinku yhtään mitään energiaa ja niinku motivaatiota. Ja sitten mä otin vaan 2 kuukautta siinä silleen, niinku tosi iisisti.
Mitkä on sun tulevaisuuden suunnitelmat? Voiko se paljastaa jotain niin kuin sometuksen ja YouTuben suhteen? Nyt on uusi meemitalo ja kaikkea uutta, niin mitä suunnitelmia sulla on? Ainakin meidän podcast? Joo, eli me ollaan Santerin ja Henan kanssa aloitettu podcast. Se ei ole vielä varmaan julkinen siinä vaiheessa, kun tämä video tulee ulos, mutta semmoinen on tekeillä. Toivottavasti pian 100 000 YouTube-seuraajan tonnihaaste-spesiaali, eli mä järjestän jonkun kisan ja voittajalle siitä lähtee sitten 1 000 €, niin sitä mä odotan itse tosi paljon. Omia videoita ja sitten mitä pääsee muiden kanssa toteuttaa. Yleisesti vaan se, että kun ei ole ollut semmoista siistiä tilaa, missä kuvata ja toteuttaa ja ei ole, tiedätkö, me ollaan vaan rempattu ja tehty niin kuin sivussa tätä somea, että nyt pääsee taas tekemään tätä niin kuin kunnolla, niin se on se, mitä mä odotan kaikista eniten. Kiitos tästä ajasta ja kun vastasit noihin kyssäreihin, mun mielestä oli niin kuin hyvä keskustelu, koska varmasti monia mietityttää, mitä kaikkea työtä täällä takana on. Kiitos Veetu vielä kerran, että pääsin tänne tsekkaamaan mestat. Aivan huikea paikka. Kiitos, jos katsoit videon tänne asti. Tilaa kanava, laita julkaisuilmoitukset päälle. Käy seuraamaan Instagramissa. Uusia videoita on tulossa ja videoideoita saa ehdottaa. Nähdään seuraavassa videossa. Toivottavasti sulla on kiva päivä. Peace. Meniköhän meillä kauan? Se tuntuu aika pitkältä.